Mä oon Lotta Lanamäki ja mä oon tämän Arctic Circle-tuotannon kuvausjärjestäjä. Kuvausjärjestäjän työhön kuuluu hirveän monenlaista. Pääosin tietenkin kaikki siihen lokaatioon, eli kuvauspaikkaan liittyvät käytännön järjestelyt. Me hoidetaan parkkipaikat, sähköt, vessat, missä ihmiset voi käydä syömässä. Tässä tuotannossahan me paljon oltiin tunturissa, me mietittiin myös ne kuljetukset sinne. Sitten me ollaan myös valoryhmän tukena. Me haluaa nostaa valopisteitä korkealle. Se valo mukaan markkeeraa kuvissa joissakin tapauksissa kuuta, joissakin tapauksissa aurinkoa. No, tässä tuotannossa meillä oli nostimia aika monenlaisiakin. Aloitettiin silloin helmikuun alustolta Ivalon suunnilta ja silloin meillä oli heti semmoinen viikko, jossa meillä oli aika isoa yövalaisua. Eli tarkoittaa siis sitä, että me nostettiin isoja painavia valoja korkealle ylös ja siellä meillä oli jopa 43 metrinen tämmöinen kuukulkija. Se oli ehkä se meidän isoin niin sanotusti valosetti, mitä tässä tuotannossa on tehty. Sitten myöhemmin tässä sarjassa me tehtiin semmoisia kohteita, joissa haluttiin valaista vähän laajemmalta alueelta sitä meidän kuvauspaikkaa. Eli silloin meillä oli jopa useita nostureita käytössä. Me organisoitiin yhdessä Kravon kanssa sen nostin sinne paikalle. Hoidettiin sille tarvittava avustus, mitä siihen ikinä tarvittiinkaan liikkumiseen. Välillä sitä piti käydä kenties ennakkoon vähän lämmittelemässä, koska totta kai me oltiin pakkasolosuhteissa. Tässä meillä oli omat yhteyshenkilöt, joillekin mä aika suoraan soittelin myös välttämättä virka-ajasta, koska totta kai monestihan oli kysymyksiä, jotka ei aina tullut sen virka-ajan puitteissa. Mekin kuvattiin paljon iltaa ja yötä, joten oli hirveän hyvä, että meillä oli suora yhteyshenkilö ja se on ensiarvoisen tärkeää, että mä tiedän, kelle mä voin suoraan soittaa, että mä en kierrä pitkän litanian kautta.